Minkälaista äänenlaatua voidaan odottaa 25 euron kuulokkeelta? Moi, minä olen Leo ja tämä on Silvercrest langattomien kuulokkeiden arvostelu. Kyseessä siis ovat Lidlin myymät Silvercrest-merkkiset langattomat kuulokkeet, jotka eivät kuitenkaan kuulu kaupan vakiovalikoimaan. Tähän asti olen huomannut, että tätä samaa mallia on myyty ainakin 2 tai 3 eri otteeseen. Koska Lidlissä myydään useita muitakin kuulokkeita, laitan tämän mallin tarkat tiedot tämän videon tietoihin. 25 euron hintaan itse kuulokkeiden lisäksi kuuluu ainoastaan 2 kaapelia. Toinen niistä on micro-USB-kaapeli kuulokkeiden lataamista varten ja toinen niistä on audiokaapeli 3,5 mm AUX-liitännoilla. Näitä kuulokkeita voidaan siis liittää erilaisiin äänilähteisiin myös siis langallisesti. Paketissa ei kuitenkaan ole ollut minkäänlaista USB-laturia mukana. Mitä tulee kuulokkeiden fyysiseen rakenteeseen, laatu on yllättävänkin hyvä ottaen huomioon näiden kuulokkeiden hinnan. Materiaaleina ovat yleisesti muovi, kaaren sisukset ovat metallia ja pehmosteiden päällysteet, kaari ja kupit ovat tekonahkaa. Tämän viimeistely on myöskin erittäin hyvä ollakseen halvat kuulokkeet. Mitä tulee kaaren mukavuuteen, olisin ehkä toivonut, että pehmostetta olisi ollut hieman enemmän tai että sisällä olisi ollut jonkinlaista muuta vaahtomuovia tai vastaavaa, koska niin kuin tässäkin huomataan, niin pehmosteiden paksuus on yllättävänkin ohut, jolloin pienelläkin kosketuksella me tunnemme jo kaaren kovat rakenteet. Fyysisen rakenteen muita kompromisseja ovat muun muassa kaaren säätövara. Tässä mallissa näyttäisi siltä, että kaaren säätövara loppuu ikään kuin tähän näiden kaapeleiden niin kuin pituuksien mukaan, eikä niin, että sisällä olisi jonkinlainen jarrutussysteemi. Minusta tämä on melko ihmeellinen ratkaisu, että itse kaapeli toimii jonkinlaisena jarruna. Kuulokkeilla ei ole minkäänlaista mobiiliaplikaatiota niiden hallintaan ja käyttöön. Ainut tapa hallita näitä kuulokkeita on käyttää oikean kuulokkeen reunalla sijaitsevia fyysisiä näppäimiä. Näppäimiä ovat itse virtanäppäin, volumenäppäin, Bluetooth-näppäin, AUX-liitäntä audiokaapelia varten, mikrofoni ja sen lisäksi micro-USB-liitäntä kuulokkeiden lataamista varten. Tässä kuulette kuulokkeiden oman mikrofonin äänenlaadun ilman minkäänlaisia muokkauksia. Näiden hallintanäppäimien käyttäminen lennosta on yllättävänkin hankalaa. Esimerkiksi lenkeilyn aikana jouduin koko ajan hakemaan peukalolla, mikä näppäin oli mitäkin. Ja melkoin usein on tullut painettua väärää näppäintä vahingossa. Lisäksi näppäimien korkeus on yllättävänkin matala, joten joskus joudutaan käyttämään kyntä niiden painamiseen. Kuulokkeiden speksien mukaan kuulokkeiden akku kestää 16 tuntia ja akun lataamiseen menee noin 3 tuntia. Valitettavasti akun tilaa ei ole mitenkään mahdollista tarkistaa pois lukien punaisen ledin välkymistä, joka tarkoittaa, että akku on lähes lopussa. Mitä tulee omiin käyttökokemuksiin, mielestäni kuulokkeiden puristusvoima on yllättävänkin kova. Toki voidaan aina yrittää löystää kuulokkeiden puristusvoimaa, mutta se saattaa sitten taas kostautua vaikkapa lenkeilyn aikana, jolloin kuulokkeet saattavat lähteä valumaan. Muita haasteita ovat kuppien staattinen asento, eli kuppeja ei ole mahdollista säätää mitenkään. Ja itse olen huomannut, että lenkin aikana välillä alitajunnassa haen semmoista sopivaa asentoa, miten kuulokkeet voisivat istua päässä ilman, että korviin alkaa sattua. Ja kun katsotaan kuppien kokoja,
niin kupit ovat sen verran pieniä, ettei niiden sisään mahdu edes lasten korvat. Ja mitä tämä tarkoittaa on se, että kupit painavat koko korvalehden päätä vasten ja jossain kohtaa se sitten alkaa tuntua tai sattua ja se saattaa aiheuttaa sellaista ylimääräistä vaivaa ja epämukavuutta. Kuulokkeiden muita miinuksia ovat melko kova äänijohto, eli jos kuulokkeet ovat langallisesti kiinni itse äänilähteessä, niin me kuulemme pienetkin kopotukset johdossa suoraan näissä kuulokkeissa. Tämä saattaa olla rasittavaa, mikäli olemme liikkeessä ja johto osuu vaikkapa takkiin tai vaatteisiin. Kuulokkeiden muita epämukavuuksia ovat muun muassa tekonahka kesäisin, joka helposti aiheuttaa hikoilua. Ja sitten kenties tärkein kysymys, mitä tulee kuulokkeisiin ja audiolaitteisiin, on se, että miltä nämä kuulokkeet kuulostavat. 25 euron kuulokkeeksi sanoisin, että ääni on yllättävänkin hyvä ja tasapainoinen. Bassoa on riittävästi, mutta ei suinkaan liikaa, kuten joissakin muissa langattomissa kuulokkeissa. Samoin keskialue on yllättävänkin tasapainoinen ja ylätaajuudetkin pysyvät hyvin hallinnassa. Mitä tulee äänen sävyihin, sanoisin, että kyseessä ovat tummahkot kuulokkeet. Vaikka äänenlaatu on yleisesti hyvä, se ei kuitenkaan ole erinomainen. Mielestäni erottelevuutta olisi saanut olla hieman enemmän ja samoin kuulokkeiden dynamiikka olisi voinut olla hieman isompi. Näissä kuulokkeissa ääni siis kuulostaa hieman kompressoidulta eli puristetulta ja tämän takia en suosittele näitä kuulokkeita, mikäli haetaan semmoista erittäin erottelevaa ja tarkkaa ääntä. Mutta tästäkin huolimatta uskon, että mikäli tavoitellaan parempaa äänenlaatua, joudutaan moninkertaistamaan meidän budjettia ennen kuin löydetään sopivan mallin. Äänilähteenä käytin Tidal Hifiä, eli korkeimmalla mahdollisella laadulla, mitä kyseinen suoratoistopalvelu tarjoaa. Ihan omasta mielenkiinnosta vertailin kuulokkeet Beyer Dynamicsin DT1990 Pro kuulokkeisiin, jotka ovat ammattikäyttöön tarkoitetut kuulokkeet. Nämä kuulokkeet maksavat noin 20 kertaa enemmän kuin nämä Silvercrestin kuulokkeet, ja voisin rehellisesti sanoa, että ne eivät kuitenkaan kuulosta 20 kertaa paremmilta kuin nämä kuulokkeet. Toki näiden kahden kuulokkeiden käyttökohteet ovat täysin eri ja on ihan ymmärrettävää, että kalliit kuulokkeet kuulostavatkin paremmilta. Pointtina oli lähinnä testata, kuinka hyviltä nämä todellisuudessa kuulostavat, kun vertaillaan niitä vaikkapa ammattitason kuulokkeisiin. Arvostelun yhteenvetona sanoisin, että kyseessä ovat erittäin hyvät kuulokkeet hintansa nähden ja toki rahalla saa parempaa äänenlaatua, parempaa mukavuutta, mutta onko se lisähinnan arvoinen, jokainen voi itse päättää. Haluaisin toivottaa teille kaikille onnellista uutta vuotta ja ensi kertaan. Moi moi!